Mä lähden iltakoneella. Mietin just ennen kuin sä tulit, että mä olisin tehnyt, sä olisit silloin soittanut. Minne? Olit sä mut oikeasti löytänyt, jos sä olisit todella etsinyt? Ja Tukholma niin iso. Kyllä sä teit sen selväksi, että sä et halua tulla löydetyksi. Halusit sä mut takaisin? Meillä on aina kalaa. Kun iskä tykkää siitä. Mäkin tykkään kalasta.